näytti erittäin vakuuttavalta ja luotettavalta ja niin kuin loppuun asti hiotulta ja erittäin hyvin hoidetulta. Siis kaikin puolin. Siis onhan se, siis kyllähän se on hyvä jutun merkki, että siis viime hetkellä kaikki perääntyy ja sitten täytyy silleen niin väkipakolla ruutata porukkaan. Mutta sehän on aina hyvä jutun merkki. Sarkasmia. Siis mä oon taas niinku, kyllä mä oon tässä ohjelmassa useammankin sanonut. Maija, hei! Ehditkö auttaa mua vähän? Totta ihmeessä. Mitä sä puhutaan? Tää on kyllä ihan tyhmä juttu, mutta mä olen käyttänyt tähän varmaan ainakin 2 tuntia jo. Joo. Ja sähän oot sasvelho. Elikkä tässä on mun alkuperäinen datasetti. Ja näistä muuttujista mä haluaisin frekvenssitaulukot. Ja niistä frekvenssitaulukoista oman datasetin. Joo. Ja vielä siitä rivit kolmneiksi. Ja tässä on mun koodi. Se ei toimi ja mua ärsyttää. Joo. Mä ymmärrän mitä sä tarkoitat. Ootas. Ootahan. Joo. Oota mä käyn tätä läpi. No toisen koodi on aina vähän vaikea lukea. Niin kuin ajatuksia. No se nyt vähän riippuu, että kenen ajatuksia. Joidenkin ajatuksia on harmillisen helppo lukea. Mun eksän ainakin. Ja professori Vuorisen. Hei, mä löysin sen. Sulta on yksinkertaisesti tosta jäänyt pilkku pois. Nyt mua kyllä ihan nolottaa. Ja mä kun on vielä aina ollut ihan pilkunviilaaja. Koodatessa pilkkuvirheetkin saa aivan uudet ulottuvuudet. Älä huoli. Nähdään saunalla. Tää on kyllä vähän sen näköistä, että en tiedä pystyykö sydänkohtauksen välttämään. Tai vatsahaavan. No mä luulen kyllä, että jos miettii näitä kaikkia elämän potentiaalisia vaaravyöhykkeitä, niin kuin nyt sydänkohtaus tai vatsahaava tai sydänsäryt tai vatsasäryt, niin mä olen kyllä aika onnellisen kaukana ihan kaikesta. Ja jotta säilyisit, niin ehkä sun pitäisi vaihtaa toi 4. kuppi kahvia roibokseen. Meillä olisi tuolla kaapissa. Tosin kaapeissa voi olla kyllä jotain muutakin, kuten sydänsuruja. Mutta nähdään siellä saunalla. Halo? Hei, mä soitan niistä kirjoista, jotka teillä oli myynnissä. Oliko tää Neuvostoliitto-sarjaa vielä jäljellä? On. Ei ne mitään hittejä vaikuta olevan. Hieno homma. Voisin ottaa ne kaikki. Sopiiko, että tulen illalla hakemaan niitä? Voitte toki. Kiva vaan, jos ne saa uuden kodin. Monesti tuntuu, että venäläisen kirjallisuuden ystävät puhuu Dostojevskista ja Tolstoista ja kavereista, mutta näissä neuvostokirjailijoissa on ihan yhtäläisiä helmiä. Yhden mä ajattelin niistä pitää itselleni ja kaikki loput mä myyn muuttokuorman alta. Saanko kysyä, että minkä ajattelet pitää itselläsi? Platonovin kokoelman. Platonovin tyyli siis, se on yksinkertaisesti kaunista. Voin mä sen lainata. Loput mä myyn. Se olisi erittäin kivasti tehty. No, mä laitan teille viestillä tarkan osoitteen, voitte tulla huomenna hakemaan. Hienoa, nähdään saunalla. Kun mä säikähin. Mä oon lähinnä pelännyt, että mä tapaan metsässä karhun. Et sä susia pelkää. Mä oon enemmän sellainen. Sudet pelkää ihmisiä. Niinpä. Nähdään saunalla. Hei, sekö sä todella oot? Minähän se. Miten menee? Mitä sä täällä teet? Tossahan mä oon töissä. 2 vuotta. Mitä
ihan mahdollista, että me ollaan nähty. Mäkin on tossa töissä. Maailma on pieni ja yliopisto suuri. Niin, tai sitten siellä ihmiset syö yksin, tekee töitä yksin, juo kahvia yksin. Ja mä makaan kirjaston lattialla ja luen ja oon ihan tyytyväinen, että kukaan ei tuu seuraksi. No sä et tosi muuttunut yhtään. Hei, mulla alkaa bänditreenit ihan just, mun on pakko mennä, mutta nyt kun mä tiedän, että sä oot täällä, meidän on pakko nähdä vähän useammin. Moro! Hei! Nähdään saunalla!